Oikein hyvää päivää, se on Petteri, morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla mun vieraana on Suomen kiistaton faktakuningas Ville. Kruunaamaton kuningas. Me tehtiin myös video Villen kanavalle, missä meillä on 100 uskomatonta faktaa eläimistä. Tällä videolla päästään ihan todella eeppisen avaruusseikkailun pariin. Nimittäin luvassa on 100 uskomatonta faktaa avaruudesta. Semmonen homma, että laske kuinka monta faktaa sä näistä tiedät ja kerro sitten tuo kommenttikentässä, että kuinka monta kautta 100. Katsotaan sitten, että kuka teistä on se kaikista suurin avaruustietäjä. Ja nää räjäyttää sun mielen. Kosmonautti Anatoli Solovjov pitää hallussaan ennätystä avaruuskävelyiden lukumäärässä. Hän on tehnyt yhteensä 16 tämmöistä kävelyä ja aikaa siihen on tullut vietettyä 82 tuntia ja 22 minuuttia. Yhdysvaltojen avaruushallinto NASA on perustettu 1958. Tänä vuonna perustamisesta tulee siis kuluneeksi 61 vuotta. NASAn perustamista pidetään vastareaktiona Neuvostoliiton Sputnik-satelliitille, joka laukaistiin 1957. Catherine Sullivan oli ensimmäinen nainen, joka suoritti tällaisen avaruuskävelyn. Tämä kävely tapahtui Challenger sukkulalla vuonna 1984. Susan Jane Helms pitää yhdessä James S. Vossin kanssa hallussaan ennätystä pisimmästä avaruuskävelystä. Tämä retki avaruuteen kesti yhteensä 8 tuntia ja 56 minuuttia. Naisten ja miesten avaruuspuvuilla ei ole mitään eroa. Ainoastaan naisten puvut on yleensä muutaman koon pienempiä. Apollo-lennoista käytetyt avaruuspuvut oli One Piece-mallia. Niihin sujahdettiin puvun takaosasta. Astronauteilla on käytössä erilaisia pukuja. Oranssia pukua käytetään silloin, kun sinne lentoon lähdetään ja sitten kun sieltä palataan. Avaruudessa käytetty puku on valkoinen ja se puetaan päälle sitten, kun ollaan turvallisesti avaruuden puolella. Juuri ennen avaruuslentoa NASAn avaruuspuvut puhdistetaan, testataan ja pakataan NASAn Johnson Space Centerissä Houstonissa. Sen jälkeen ne kiiretetään Kennedy Space Centeriin Floridaan ja sieltä edelleen avaruussukkulaan. Lennon jälkeen nämä avaruuspuvut palautetaan sitten sinne Johnsoniin, jossa ne jälkikäsitellään. Avaruuspuvun pukeminen ei ole mitään nopeata hommaa, nimittäin tähän prosessiin menee aikaa yhteensä 45 minuuttia. Ja tää sisältää myös semmosen alusasukerraston pukemisen. Avaruuspuvut on valkoisia. Syytähän on se, että valkoinen väri heijastaa samalla tavalla auringonvaloa kuin maan pinnalla. Tää ominaisuus onkin tarpeen, sillä välittömän auringonvalon lämpötila saattaa olla 135 celsiusastetta. Jäätelöiden suurkuluttajaa masentaa tää seuraava tieto, nimittäin avaruudessa ei tarjoilla jäätelöä. Tämä johtuu siitä, että siellä avaruusaluksessa ei ole pakastinta, missä sitä voitaisiin säilyttää. Onneksi kuitenkin NASA on kehittänyt tämmöisen astronauttijäätelön, joka tyhjössä pakastetaan miinus 40 asteeseen. Tämä menetelmä poistaa siitä jäätelöstä kaiken nesteen, ja se mitä siitä jää jäljelle, niin on tämmöistä kiinteätä jauhemaista ainetta, ja sen massa on 19 grammaa. Pieni massa onkin avaruusmatkailussa eduksi, sillä 1 kilo tavaraa avaruuteen vietynä maksaa kevyet 50 000 euroa. Yhteensä 12 ihmistä on kävellyt kuun pinnalla, 2 ihmistä jokaista Apollo-lentoa kohti. Ihminen on käynyt kuussa viimeksi vuonna 1972. Tänä vuonna Yhdysvaltain varapresidentti Mike Pence kuitenkin ilmoitti, että NASAlla on tarkoituksena lähettää astronautteja kuun pinnalle jo 5 vuoden päästä. Lyhennettä EVA eli Extra Vehicular Activity käytetään kaikesta siitä toiminnasta, mikä suoritetaan siellä avaruusaluksen ulkopuolella. Avaruuskävelyt ei ole mitään ryhmäliikuntaa. Ainoa 3 hengen avaruuskävely on nimittäin tehty toukokuussa 1992. Tämä kävely tapahtui avaruussukkula Endeavourin ensilennolla. Kun astronautit poistuvat avaruusaluksen ulkopuolelle, niin mukaan tulee tyypillisesti noin 100 erilaista työkalua ja kiinnikettä. Jopa 65% kansainvälisen avaruusaseman astronauteista kärsii näkökyvyn heikkenemisestä. Tutkijat on päätynyt siihen, että syy tähän on selkäydinnesteen lisääntyminen kallon alueella. Tämä puolestaan aiheuttaa muutoksia silmän rakenteessa ja siten myös näkökyvyn heikkenemistä. Kansainvälisellä avaruusasemalla ei ole mahdollista pestä pyykkiä. Niinpä sukat vaihdetaankin vain kerran viikossa ja T-paita 1 kuukauden välein. Kun astronautti kuivaa hiuksiaan avaruusasemalla, siitä lähtevä vesi kerätään talteen ja kierrätetään juomavedeksi. Samoin toimitaan kaikkien muidenkin nesteiden, kuten virtsan, kanssa.
Kansainvälisellä avaruusasemalla ruoan tarkoitus ei ole pelkästään se energian saanti, sillä on myös valtavan suuri psykologinen merkitys ja niinpä siellä herkutellaankin esimerkiksi suklaakakulla. Jos Suomen valoisat kesäyöt ahdistaa sua, niin kansainvälisellä avaruusasemalla tilanne on vielä kaameempi. Aurinko nimittäin nousee ja laskee siellä vuorokauden aikana 16 kertaa. Tästäkin huolimatta avaruusaseman työntekijät yrittää noudattaa mahdollisimman normaalia vuorokausirytmiä. NASAn astronautit tienaa vuodessa 60 000–100 000 euroa. Kun kokemusta tulee enemmän, niin tämä palkkakin voi nousta, mutta tyypillisesti me puhutaan samasta palkkaluokasta kuin Suomessa on keskitason lääkäreillä. Vaikka suuret työkalut ja kojeet ei paina avaruudessa juuri mitään, niillä on kuitenkin sama massa kuin maan pinnalla. Massalla puolestaan on aina niin sanottu hitaus. Sen takia esineiden liikutteleminen paikasta toiseen vaatii aina voimaa. Tästä samasta syystä johtuen raskaat esineet saattaa helposti tehdä kipeää osuessaan tai rikkoa paikkoja avaruusasemalla. Astronauteilla on avaruuskävelyiden aikana käytössä erityisen suuri vaippa. Siellä aluksella on olemassa kuitenkin vessa, mutta jätöksiä ei huhdella vedellä vaan ilmalla. Nykytietämyksen mukaan planeetat syntyivät pyörivästä pöly- ja kaasupilvestä. Pilvi oli niin suuri, että se alkoi luhistua oman painovoimansa vaikutuksesta. Tämän pilven keskiosista tiivistyi sitten niin sanottu protoaurinko. 99,8% aurinkokunnan massasta on keskittynyt meidän aurinkoon. 3/4 auringon massasta on vetyä ja loput pääasiassa heliumia. Auringon sisälle mahtuisi yli 1 000 000 maapalloa, jos ne siis pystyttäisi murskata ja laittaa sinne auringon sisälle. Jos maapallot tuotaisi auringon sisälle pyöreinä, niitä mahtuisi sinne edelleen noin 960 000 kappaletta. Aurinko on kuuma. Sen pintalämpötila saattaa olla jopa 10 000 celsiusastetta. Tämä ei kuitenkaan vielä mitään, nimittäin siellä auringon ytimessä se lämpötila saattaa olla 14 miljoonaa celsiusta. Aurinko kuitenkin tulee romahtamaan elämänsä ehtoopuolella maapallon kokoiseksi valkoiseksi kääpiöksi. Auringon valtava massa tulee kuitenkin säilymään. Toistaiseksi meillä ei mitään keinoa selvittää meidän aurinkokunnan jättiläisten kaasuplaneettojen, kuten Jupiterin ikää. Tämän vuoksi me ei voida myös selvittää meidän auringon tarkkaa ikää. Kaasuplaneetat nimittäin eivät voi syntyä enää sen jälkeen, kun aurinko on alkanut loistamaan. Vanhin tunnettu kuukivi on 4,5 52 miljardia vuotta vanha. Maapallon täytyy olla siis ainakin tämän ikäinen. Kuusta löytyy hautausmaa. Eukene Soemakerin tuhkat on nimittäin kuljetettu sinne kuuhun. Tämä tapahtui semmoisella pienen luotaimen avulla ja kun se luotain törmäytettiin siihen kuuhun, niin nämä tuhkat levisi sinne pitkin kuun pintaa. Monet on varmaan kuullut puhuttavan verikuusta. Verikuu nimittäin syntyy, kun maa langettaa ruosteen värisen varjon kuun pinnalle. Kuten maapallollakin, niin kuussa on myös kuori. Tästä syystä kuussa onkin kuun järistyksiä, jotka on kuitenkin voimakkuudeltaan huomattavasti heikompia kuin maan järistykset täällä maapallolla. Täysikuun vaikutuksesta ihmisten uneen heikentävästi on olemassa tieteellistä näyttöä. Baselin yliopistossa on tehty aiheesta pieni tutkimus. Siinä havaittiin, että täydenkuun aikana ihmiset sai vähemmän syvää unta, niiden aivot tuotti vähemmän melatoniinia ja ne nukahti myöhempään kuin verrokkiryhmä, jotka nukkui kuun eri vaiheiden aikana. Onkin esitetty, että nämä vaikutukset liittyisivät lisääntyneeseen valon määrään. Kääpiöplaneetta Pluto on monien aurinkokunnasta tehtyjen karttojen päätepiste. Todellisuudessa aurinkokunta jatkuu vielä todella kauas Pluton taakse. Pluton etäisyys auringosta on 5,9 miljardia kilometriä, mutta aurinkokunta kuitenkin jatkuu vielä 1000-kertaisen matkan. Pluto sai nimensä 11-vuotiaan tytön Venetia Burnin ehdotuksesta. Hän kertoi tämän ehdotuksen isoisälleen, joka kertoi sen kaverilleen, joka sattui olemaan Oxfordin yliopiston tähtitieteen professori. Pluton pinnalta löytyy sydämen muoto. Syy tähän on luultavasti se, että Pluton pinnan alla on todella syvä valtameri. Kaiken kaikkiaan 4 avaruusalusta on vieraillut Saturnuksella. Pioneer 11, Voyager 1 ja 2 sekä Cassini-Huygens, joka oli muuten Euroopan avaruusjärjestön ja NASAn yhteinen miehittämätön avaruuslento.
Tämä luotain törmäytettiin Saturnukseen vaan vähän aikaa sitten vuonna 2017. Saturnuksen ylempi kaasukehä on jaettu niin kutsuttuihin pilvikaistoihin. Yläkerrokset ovat enimmäkseen ammoniakkijäätä. Ylimmän kerroksen alla olevat pilvet ovat puolestaan pääosin vesijäätä. Kaikista alimmat kerrokset koostuvat vety- ja rikkihiiliseoksista. Vaikka Jupiter on aurinkokunnan jättiläinen, niin se on vasta neljänneksi kirkkain kohde maasta katsottuna. Sitä kirkkaampia ovat aurinko, kuu ja Venus. Jättiläisplaneetta Jupiterilla on myös jättimäiset kiertolaiset. Sen kuu Ganymedes on koko aurinkokunnan suurin kuu. Yötaivaan toiseksi kirkkaimmalla kohteella eli Veenuksella on jopa 92 kertaa suurempi kaasukehän paine kuin maapallolla. Jos joku pystyisi seisomaan Merkuriuksen pinnalla silloin kun se planeetta on lähimpänä aurinkoa, niin se aurinko näyttäytyisi tälle henkilölle 3 kertaa suurempana kuin maassa. Jos ihminen joskus onnistuisi laskeutumaan Marsin pinnalle, niin avaruuskypärän poisottamisella saattaisi olla aika järkyttäviä vaikutuksia. Tämä johtuu siitä, että Marsin keskilämpötila on hyiset miinus 45 celsiusastetta. Tähän kun yhdistää vähäisen kaasukehän paineen ja ihmisen hengitykseen sopimattoman koostumuksen seuraukset on todella tuhoisat. Uranus oli ensimmäinen planeetta, joka löydettiin modernilla ajalla. Se oli siis ensimmäinen planeetta, joka löydettiin teleskoopin keksimisen jälkeen. Neptunus pyörii hyvin nopeasti akselinsa ympärillä, yhteen pyörähdykseen kuluu vaivaiset 18 tuntia. Tämä johtuu siitä, että Neptunuksella ei ole vankkaa kiinteää koostumusta. Vaikka linnunradassa arvellaan olevan noin 100 miljardia planeettaa, yksi planeetta jokaista tähteä kohden, niin meidän aurinkokunta on hyvin poikkeuksellinen. Suurimmassa osassa tämmöistä planeettajärjestelmistä ne planeetat kiertää sitä keskustähteensä huomattavasti lähemmin kuin täällä meidän aurinkokunnassa. Aurinkokunta sijaitsee noin 25 000 valovuoden päässä linnunradan keskustasta. Se sijaitsee Orionin haarassa, joka on yksi linnunradan pienistä sivuhaaroista. Yli puolet linnunradan tähdistä on vanhempia kuin meidän 4,5 miljardin vuoden ikäinen aurinko. Sanskritin kielessä linnunrata on Akasa Ganga. Tämä tarkoittaa taivaan Ganges-jokea. Yleisin linnunradan tähtityyppi on punainen kääpiötähti. Se on huomattavasti pienempi ja viileämpi kuin meidän aurinko. Linnunradan vanhin tähti on vähintään 13,6 miljardia vuotta vanha. Todennäköisesti tämän tähden muodostuminen on alkanut pian alkuräjähdyksen jälkeen. Vanhoja tähtiä löytyy pääosin linnunradan keskustasta. Linnunradan spiraalivarret puolestaan sisältää nuorempia tähtiä. Tähtitieteilijät arvioivat, että linnunrataan syntyy joka vuosi 7 uutta tähteä. Jos oletetaan, että linnunrada on maailmankaikkeuden tämmöinen perusgalaksityyppi, niin tästä me voidaan johtaa semmoinen luku, että joka sekunti syntyy 4800 uutta tähteä. Viimeisin supernova-räjähdys tapahtui linnunradassa vuonna 1604. Tätä supernovaa kutsutaan nimellä Keplerin supernova. Galaktinen tai kosminen vuosi tarkoittaa sellaista aikaa, kun aurinko planeettoineen kiertää linnunradan keskustan ympäri. Yksi tällainen kierros kestää 226 miljoonaa vuotta. Ihmiskunnan historian aikana on tapahtunut vain 0,0008 tällaista kierrosta. Eniten maata muistuttava planeetta linnunradalta löydettiin vuonna 2014. Löydön teki Kepler-niminen avaruusteleskooppi, ja niinpä tämän planeetan nimi onkin Kepler-186f. Linnunradan pituus päästä päähän on 100 000 valoa. Vuotta. Jos siis avaruusalus voisi liikkua valonnopeudella, matka linnunradan halki kestäisi 100 000 vuotta. Jos linnunradan läpimitta olisi sama kuin frisbeellä, niin sen paksuus olisi yhden paperiarkin luokkaa. Säteeltään suurin tunnettu linnunradan tähti on nimeltään UY-Skuti. Se on säteeltään jopa 1700 kertaa suurempi kuin aurinko. Linnunradan keskusosassa lymyilevä supermassiivinen musta aukko on nimeltään Sagittarius A. Se on massaltaan 4,3 miljoonaa kertaa suurempi kuin meidän aurinko. Linnunradan nopeus on noin 500 kilometriä sekunnissa suhteessa kosmiseen taustasäteilyyn. Linnunrataa suurempi galaksi Andromeda tulee sulauttaan tämän meidän linnunradan itteensä noin 4 miljardin vuoden kuluttua.
Linnunrataa ei voi tutkia optisella kaukoputkella. Valo ei nimittäin kulje paksujen pöly- ja kaasupilvien läpi. Sen sijaan kaukoputken täytyy havaita radioaaltoja, infrapunasäteilyä ja röntgensäteitä. Galaksit luokitellaan Edwin Hubblen 1930 tekemän galaksiluokituksen mukaan. Nämä luokat on elliptiset galaksit, linssimäiset galaksit, kierteisgalaksit, sauvaspiraaligalaksit ja epäsäännölliset galaksit. Andromedan galaksi on sen galaksijoukon, johon Linnunratakin kuuluu, suurin galaksi. Tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että se olisi kaikista massiivisin. Linnunradan esimerkiksi uskotaan sisältävän enemmän pimeää ainetta, joka tekisi siitä massiivisemman. Andromedan galaksi on kaukaisin kohde, joka voidaan paljaalla silmällä erottaa. Se vaatii kuitenkin erityisen hyviä havainto-olosuhteita, että se sieltä taivaalta löytyisi. Hyvällä kelillä paljaalla silmällä voi havaita noin 2500 Linnunradan tähteä. Linnunradan ja Andromedan galaksien lisäksi maapallolta voi havaita kaksi muutakin galaksia, suuri ja pieni Magellanin pilvi. Suurin osa maailmankaikkeuden galakseista on niin sanottuja kääpiögalakseja. Tähtitieteilijät arvioivat, että näkyvässä maailmankaikkeudessa olisi nähtävillä 100 miljardia galaksia. Sagittarius B2 on massiivinen molekulaarinen pilvi, joka sijaitsee noin 390 valovuoden päästä Linnunradan keskustasta. Erikoisen tästä pilvestä tekee se, että se sisältää alkoholia. Pilvi nimittäin sisältää metanolia, etanolia ja vinyylialkoholia sulassa sovussa. Neutronitähti on tähti, joka on luhistunut kokoon oman painovoimansa vaikutuksesta. Nimensä mukaisesti se koostuu pääosin neutroneista. Se on koostumukseltaan erityisen tiheetä, ja jos me voitais tuoda tänne maapallolle T-lusikallinen tätä neutronitähteä, niin sen massa täällä olisi 6 miljardia tonnia. Vaikka maailmankaikkeus tuntuu ja on ihmeellinen, omat aivomme ovat ehkä vielä uskomattomampia. Aivot on nimittäin monimutkaisin kokonaisuus, mihin ihminen on koskaan törmännyt tutkiessaan maailmankaikkeutta. Jos sä suoristaisit kaiken susta löytyvän DNA, niin pituus sille suoralle olisi yhteensä 34 miljardia kilometriä. Se ulottuisi maasta Plutoon 6 kertaa edestakaisin. Varhainen maailmankaikkeus oli niin kuuma ja tiheä, että siellä muodostui lähes kaikki deuterium, joka on yksi vedyn isotoopeista, helium ja litium, jota on tällä hetkellä maailmankaikkeudessa. Ihminen on todellinen reliikki. Vety, mikä meissä on, niin on peräisin sieltä maailmankaikkeuden alkuhämäristä. Kosminen taustasäteily on kaikkialle tasaisesti jakautunut säteily, joka on syntynyt maailmankaikkeuden alkuhämärissä. Tutkijat Penzias ja Wilson löysivät sen sattumalta vuonna 1964. Heillä ei ollut aavistustakaan, mistä oli kysymys, ja aluksi he arvelivat sen olevan joku vika antenneissa. Toivotko koskaan, että sulla olisi vuorokaudessa enemmän tunteja? Jos kärsivällisesti odotat, niin toivees toteutuu. Maapallon kierto nimittäin hidastuu joka vuosi 1,4 millisekuntia. Esimerkiksi dinosauruksilla vuorokausi kesti 23 tuntia. Tätä faktaa Jonnet ei muista. Jos kanavaa ei ollut analogiaikaan viritetty, niin telkkarissa näkyi semmoista mustavalkoista häiriökuviota. Pieni osa tästä kuviosta oli itse asiassa peräisin kosmisesta taustasäteilystä. Maailmankaikkeudessa on 4,9% tavallista ainetta. Kaikki loput on tuntematonta pimeätä ainetta ja pimeätä energiaa. Antiikin Kreikan filosofi Pythagoras käytti maailmankaikkeudesta yksinkertaisesti kreikan kielen sanaa kaikki, eli topaan. Meidän suomalaisten muinainen teoria maailmankaikkeuden synnystä perustuu siihen, että maailma on syntynyt vesilinnun munasta. Muinaisissa kulttuureissa yksi varhaisimmista käsityksistä maailmankaikkeudesta oli, että se oli yksi laaja kosminen meri. Yksi kosmologian perinteisistä paradokseista kuuluu seuraavasti: miksi yöllä on pimeätä? Tämän Olbersin paradoksin mukaan ikuisessa maailmankaikkeudessa yötaivaan pitäisi olla yhtä kirkas kuin tähtien pinta. Ongelma ratkaistaan nykyään päättelemällä siten, että maailmankaikkeus ei ole ikuinen, eli sillä on joku alku ja se laajenee. Ensimmäinen ihminen, joka tiettävästi ratkaisi tämän Olberin paradoksin oikein, oli ehkä hieman yllättäen amerikkalainen kirjailija Edgar Allan Poe.
Kosmologisen periaatteen mukaan mikään paikka maailmankaikkeudessa ei ole erityisasemassa. Kaikki suunnat on samanarvoisia ja tarkastelitpa sä mistä tahansa näkökulmasta maailmankaikkeutta, niin se näyttää samanlaiselta. Alkuräjähdykseen viittaavan käsitteen Big Bang kehitteli Fred Hoyle, mies, joka ei uskonut teoriaan ja kritisoidessaan sitä käytti käsitettä Big Bang. Havaittavan maailmankaikkeuden suurimmat rakenteet on niin kutsutut galaksimuurit. Myös meidän oma linnunratamme on rajattu tämmöisen galaksimuurin sisälle. Se kantaa nimeään kalojen valaskalan superjoukkoryhmä. Kaikkein suurin löydetty galaksimuuri on niin sanottu Boss Great Wall. Se sijaitsee miljardien valovuosien päässä maasta ja sen koko on noin 10 000 kertaa linnunradan koko. Yksi syvimmistä koskaan otetuista taivaan kuvista kantaa nimeä Hubble Extreme Deep Field. Siinä erottuu noin 5500 galaksia. Maailmankaikkeuden historian ensimmäinen sekunti jaetaan jopa 7 eri epookkiin eli aikakauteen. Ensimmäinen aikakausi maailmankaikkeuden historiassa on Planckin epookki. Se viittaa siihen aikaan, kun maailmankaikkeus oli 10 potenssiin miinus 43 sekuntia vanha. Tämä on kaikista varhaisin hetki koko universumin historiassa. Planckin epokin kuvaamiseen tarvittaisiin kvanttigravitaatiomallia, eli teoriaa, jota ei olla vielä kyetty kehittämään. Nykyfysiikan teoriat alkaa pätemään vasta siitä hetkestä, kun maailmankaikkeus oli noin 1 mikrosekuntia vanha. Kreikkalainen filosofi Filolaos uskoi, että maailmankaikkeuden keskellä palaa tämmöinen keskustuli, jota sitten aurinko, kuu ja planeetat kiertää. Vaikka olemmekin oppineet maailmankaikkeudesta hyvin paljon, niin ihmisen tietämys tästä kaikesta on vielä melko vähäinen. Siinä oli aika liuta avaruusaiheisia juttuja. Oli oikeasti tosi mielenkiintoista tehdä tätä. Muistakaa ehdottomasti mennä katsoa myös Villen kanavalle se eläinfakta-video, koska siellä on luvassa jotain todella eeppistä ja uskomatonta. Ei mitään. Nähdään taas seuraavan podcastin parissa ensi sunnuntaina ja sitten taas normaalisti uusi video seuraavan viikon keskiviikkona. Se on moi. Moi. Kun naarasleijona on kiimassa, se voi paritella parhaimmillaan 100 kertaa vuorokaudessa. Yksi parittelukerta kestää noin 20 sekuntia.